nyt Helsinkiä ja säätä ja sitten vähän Tallinnaa. Kato, se on Salla. Niin, oikein kaunista ja kirkasta pakkaspäivää täksi päiväksi ennen tuota suurta saapuvaa sadetta. Mutta nyt iltapäiväksi vielä tuo Itä-Suomi lähinnä selkenee, mutta Turun puoleen on tulossa sitten sadealue tuossa Niilämäen, kun olette töistä lähdössä. Ja iltapuolella voi Turun toreilla ja teillä ollakin jo hiukan tukkoista. Ja Helsinkiin tuo sade saapuu sitten tuossa myöhään illalla samoin Tampereelle ja huomisaamuksi se leviääkin sitten koko Etelä- ja Keski-Suomeen. Ja muuttuneen mahdollisesti rännäksi aivan etelärannikolla ja sitten Tallinnassa sataakin todennäköisesti jo vettä. Tuo oli aika köyhä. Et siellä oli vain yksi kartta. Olikohan siinä joku tekninen ongelma? Tuosta itse lähetyksestä en muista mitään, mutta tämä minun edeltäjä, joka teki vajaan vuoden, niin se oli minun siinä opastamassa ja henkisenä tukena. Se antoi neuvoa, että käy vessassa ennen kuin meet lähetykseen, ettei tuu housuun. Et sen verran siinä jännitti. Ja se oli ihan hyvä neuvo. Kun me menin töihin, niin minä olin semmoinen metsittynyt yhden kesän Savonlinnassa. Minä olin semmoinen Kurt Cobain pehko ja semmoinen kunnon parta. Ja sitten kun minä sain tietää, että minä olen menossa töihin, niin Savonlinnassa parturi ja sanoi, että joku semmoinen, niin mikä on helppo pitää kuosissa, semmoinen kampaus ja tee mitä haluut. Ja sitten me tuli sieltä pujopartasena ulos. Aika nysä toi pujoparta kyllä tuossa on. Et mennyt vähän niin kuin hyvä, että ajan. No se oli silloin 30 vuotta sitten vitsi tämä, että nimi on Pouta. Lisäksi minulla oli toinen nimi on Ilmari, että Ilmari Pouta meteorologi. Onhan sille hiukka huvittavaa, mutta kyllä se välillä otti vähän päähän, että kaikki ajattelivat, että tämä on taiteilijanimi. Sen liittyi lisäksi, että siihen aikaan Maikkarilla oli näitä varsinkin kuuluttajia, niin kuin Ripa Ruutu ja näitä muita tämmöisiä keksittyjä nimiä, jotka sitten esitteli ohjelmat. Ja samaan aikaan tuli Pekka Pouta, niin pakkohan sen olla keksitty nimi, mutta ei se ole. Uudestaan! Huomenna herätään jo laajalti poutaiseen päivään. Ja silloin puhutaan muun muassa budjettihiiriin. Työkavereista eniten jollain tavalla jää mieleen koko se porukka, joka aikanaan teki töitä Huomenta Suomessa. Et se tilanne, että sinä heräät joka aamu yhdessä sen porukan kanssa, niin se hioo sen hyvin perhemäiseksi sen yhteisön.